Hei, parallaan taas kaikki, se on TCP täällä ja tervetuloa Torontoon playoff-kiekon pariin. Scotia Bank Arenalla aloitetaan pudotuspelit Ottawaan vastaan, mutta sitä ennen muutama semmoinen asia, mikä pitäisi ehkä käydä tässä läpi. Ensinnäkin kommentteja tullut, että Papisevic sanoi, että kyllä lähdetään ennakkosuosikkina sarjaan. Playerit ja jopa kaikki muu kuin kannu on pieni pettymys. Ja jos samalla lailla jatkaa kaikki yksilöt, niin ei nähdä syytä, miksi ei Toronto voisi sitä mestaruutta voittaa. Mutta ennenkin on yllätyksiä nähty, niin toivotaan, että tällä kertaa ei semmoisia tapahdu. Sitten sieltä sanottiin, että Riley ja Korczynski kolmos AV, niin tippuu minuutteja. Jos ei ole jo laitettu, niin sillä saadaan minuutteja alaspäin. Se on aivan totta. Siitähän me puhuttiin, että Riley ja Korczynski pelaa ehkä pikkasen liikaa, niin sillä saataisiin minuutteja pikkasen alemmaksi. Ja sitten sieltä kysyttiin, että näytätkö mitenkään Nylander on pelannut nyt, kun me se treidattiin. Siitä voitaisiin lähteä. Käydään katsomaan, miten William Nylander on pelannut Chicagossa, ja mennään sitten katsomaan, minkälainen joukkue tuo Ottawa on, mikä meillä tuolla ekalla kierroksella tulee vastaan. Ja William Nylanderhan kiekkoilee tosiaan Chicagossa, ja on siellä ykköskentässä. Taylor Hall, Connor Bedard, William Nylander on ykkösviiti, ja Nylander, katsotaan miten se on pelaillut. 2 kautta Chicagossa, ekalla kaudella 89 pinnaa, 79 peliä, -3. 25 pinnaa ylivoimalla, 10 YV-maalia, melkein 21 minuutin jääajalla. Aloitusprosentti on melkein 50. Taklauksia 140, blokkeja 14, kiekon menetyksiä 34, kiekon riistoja 103. Ja nyt toiselle kaudelle selkeästi reilulla minuutilla melkein nousi jääaika. Toki ei täyttä kautta edelleenkään, 64 peliä vaan 57 pinnaa. Droppasi vähän pahanlaisesti Nylanderin tehot, -3 edelleen. Laukaisuprosentti, aika lailla samaa prosenttieroa. Vaan 8 pinnaa ylivoimalla. Pudotusta aika paljon tuohon edelliseen kauteen, vaikka se jääaikaa minuutti enemmän tulikin. Silti ne kokonaisminuutit on jäänyt vähemmäksi, koska loukkaantuminen selkeästi ollut vissiin taustalla. Aloitusprosenttikin pikkasen dropaanut, taklauksia selkeästi vähemmän, blokkeja taas enemmän, kiekon menetyksiä enemmän, kiekon riistoja vähemmän. Joten ei se nyt ihan hirveän hyvin, tuo eka kaus oli ihan ok, mikä se pelasi siellä. Pystyi vähän samaan kuin mitä meillä, vähän enemmän jopa maaleja. Mutta miinuksella selkeästi ollut molemmat kaudet, ja nyt tälle vuodelle droppasi toi. Toki 20 peliä lisää tuohon, niin se olisi varmaan siellä 70 pinnassa ollut. Mutta ei Nylander selkeästikään ole täällä Chicagossa ihan niin kuin mitenkään mahtipontisen hyvin pelannut. Ja sitten jos mennään meidän tämänkertaiseen vastustajaan Ottawa Senatorsiin, niin Ottawa ykköskenttä on pelottavan kovaa. Brady Tkachuk, Tim Stützle ja Drake Patterson. Kakkosesta löytyy Luke Sortini. Taisi olla ykköskierros, joo. Ykkösvaraus, 2025 ykkösvaraus Ottawalta. Pelaa kakkoskentässä Josh Norrisin ja Sean Pinton kanssa, joten siellä on 2 sentteriä. Sean Pinton aloitukset 75, Norris 85, joo, selkeä minkä takia Pinto on laidassa. Kolmos vitja, Ridley Greig, Jake Studnicka ja Matthew Sojep. 80 overallin kaveria siellä sitten. Jesse Puljujärvi, Andreas Atanasiu ja Alex Formenton. Mitenkä Pulju on pelannut Ottawassa? 82 peliä täyden kauden, 11 pinnaa -17 neloskentästä. Ei kovin hyvin. Puolustus, Jake Sanderson, Lassi Thompson ykköspari, kakkosesta Thomas Chabot, Erik Brandström ja kolmosessa Jacob Chychrun ja Jakob Bernard Docker. Jakobit pelaa tuossa kolmos vitiassa. Vasemman puolustajan paikalla on aika kovia nimiä, oikealla puolella ei niinkään, mutta aika tasavahva on toi Ottawa puolustus. Ja maalissa Leevi Meriläinen, niin kuin me katsottiin niitä statseja viime jaksossa, ja Jonas Korpisalo, suomalaismaalivahti kaksikko siellä.
Se Ottava luottaa suomalaisiin, mutta tuo Meriläinen on kyllä mielenkiintoinen kaveri. 84 overa kakkosmaalivahdin statuksella tähän kauteen. Hyvä ruukiekausi. 45 peliä, 23 voittoa, 5-0 peliä, 9-3, 2-2, 25. Me joudutaan tekemään parhaamme, että me tuolta Meriläinen ohitetaan. Ylivoimakentälliset Stussle, Stachak, Patterson, Norris, Brandström, kakkos-YV:ssä Pinto, Greg, Josep, Sortini ja Schykrun, joten neljällä hyökkäillä yhdellä pakilla pelailevat noissa kentissä. Käydään vielä katsoa, minkälainen kaos Ottavalla oli tänä vuonna. Jos me voitettiin President's Trophy, oltiin NHL ykkösjoukkue, niin Ottava ei ollut kärkinipussa. Mistä löytyy Ottava Senators? Ottava... Mitä? Mihin minä hukkasin sen? No siellä. Yhdeksäntenä. 97 pinnaa. Voittoprosentti 59. 241 maalia, 294 per maalia per ottelu, päästivät 265, joten vähemmänlaisesti tekee kuin me, aika lailla samaa määrä päästetään. Ylivoimaprosentti 15 noin pyöreästi, AV-prosentti 88,8, joten Ottava on tosi vahva alivoimajoukkue. Ylivoimalla aika lailla meidän tasoinen varmaankin. Kotona 20. 13 ja 8, eli 20 ja 21 vieraissa, 22-19, joten parempi vierasjoukkue kuin kotijoukkue. Viimeiset 10, 5, 3 ja 2, kun meillä viimeiset 10 on 8, 1 ja 1. Joten tästä playoffien ensimmäinen kierros käyntiin, mennään meidän ensimmäiseen kotiotteluun. Ja Scotia Bank! Saddle Dome, Toronto. Kävin tosiaan vielä näin Railin. Raili oli itse asiassa kolmos pakkiparissa AV:lla Korsinski ykkösessä, joten siirsin Korsinskin kolmos pariin sinne Railin kaveriksi. Ja Topi Niemelä on nyt sitten ykkösparissa. Mennään ensimmäiseen erään. Katsotaan, miten lähtee meillä ylivoima. Ja Lukas Raihel. Mä sanon, Raihel tulee olemaan slowsimissä. Todella hyvä. Toinen maali siihen Meriläiselle. Jälleen YV. Tuleeko kolmas YV-maali? Ei. Raihel on pudotuspelipelaaja, jos joku. Viime vuonna muistatte, oli todella hyvä meillä. Ajai Thomas Chapeau kaventaa pelin. Ottava YV ensimmäinen. Kestetäänkö? Kestetään ainakin toistaiseksi. Mennään toiseen erään. Kyllä kestetään. Ja sieltä Travis Konechny 3-1. Lukas Raihel hattutemppu. 4-1. Josh Norris 4-2. Nyt tulee maaleja liukuhiinalta, ja Stützle 4-3, tää ei oo ohi. Tää peli ei oo ohi. Kalle Jänkruk 5-3, Josh Norris 5-4. Ai, meillä YV, saadaanko maalia aikaan? Ei saada. Maalin peli. Mitä toi oli? 6 maalin erä. Lukas Raihel tehnyt 3 maalia, Norris tehnyt... Onks Norriskin tehnyt 3 maalia? Chapeau ei. Chapeau teki ton ekaan, sitten Norris kakkoserään 2 maalia. Pystytäänkö pitää kotietu? 24-22 laukaukset Torontolle. 5-4 taululla kolmanteen erään. Noah Cates 6-4 Leivi Meriläiselle. Meriläinen päästänyt 7 maalia. Travis Konechny illan toinen. Ottava YV. Tuleeko kavennusmaalia aikaan? Ei tule. Toronto alivoima toimii. Taululla 7-4 lukemat Torontolle. Ylivoima ei tuota tulosta. 36-30 laukaukset Ottavalle, mutta Toronto ottaa ensimmäisen ottelun voiton runsasmaallisessa pelissä. 7-4 on loppulukemat ehkä mahdollisesti kyllä. Toronto pitää ainakin vielä toistaiseksi kotiedu itsellään. 3 tähteä, Lukas Raihel 3 maalia, Morgan Riley 4 syöttöä, Travis Konechny 2 maalia. Tästä on hyvä mennä toiseen otteluun. Ja voittavaan kokoonpanohan ei tietenkään tehdä muutoksia. Sama kokoonpano
mennään toiseen otteluun. Katsotaan, tuleeko Ottava isommalla höngällä. Me saadaan jälleen ylivoimalla. Ja Matthew Nice, hyvä maali. 5-3 Ottavalle, 5-4 vielä, selvitään. Ja Travitskonekni 2-0. Ja meillä ylivoima Travitskonekni 3-0. Jälleen 2 YV-maalia. Viime pelissä teki Raihel 2, nyt teki Konekni ja Nice. Ja huomioitavaa, Kaapo 2-4-0. Huomioitavaa tuossa Ottava ylivoimassa oli se, että Ottava ei saanut sillä ylivoimalla varmaan kuin yhden laukauksen aikaan. 6-16 laukaukset meille, 4-0. Travitskonekni 2 maalia, Matthew Nice 1, Kaapo 2-1. Mennään toiseen erään, katsotaan mitä tapahtuu. Meille YV ja Travitskonekni hattutemppu. 3 maalia Konekniille tähän otteluun, AHV-maali Granlundille. Sanderson kaventaa 6-1, meillä jälleen ylivoima, tuottaisiko jälleen tulosta? Ei. Edelliseen otteluun Lukas Raihel teki 3 maalia, nyt teki Konekni 6-2, 7-2 Noah Cates-sarjan toinen maali Catesille. 20, Noah Catesille toinen maali tähän peliin, kolmas maali tähän sarjaan. 30-18 laukaukset kahden erän jälkeen, taululla 8-2 lukemat. Mennään kolmanteen. Ei tässä sen kummallisempaa. Pelaillaan nyt tämä ottelu pois alta meille YV. Tulisiko ylivoimalla jälleen osumista? Tällä kertaa ei tuota tulosta. Toinen heti perään. 5-3. Nyt pitäisi naulaa. Missä on meidän YV-kaverit? Nyt ei. Nyt oli aika huonoa noin 2 ylivoimaa. Tuossa 5-3 päästään pelaamaan. Saadaan laukauksia, ei saada maaleja. 8 minuuttia aikaa. Champinta tekee 8-3. 44-26 laukaukset Torontolle. Paljon saatiin ylivoimaa tohonkin erään, mutta ei sitten kiekkoa maaliin asti. Viimeinen minuutti ohi, 8-3. Toronto johtaa sarjaa 2-0. Travitskonekni tähän otteluun 3 maalia 1 syöttö. Kaapo 2 1+2. Noah Cates 2+0. Kaiken kaikkiaan kaikki pelaa oikeasti todella hyvää jääkiekkoa meillä tällä hetkellä. Tästä on helppo mennä kolmanteen peliin. Ja tällä kertaa ollaan siirrytty Canadian Tire Centereen. Minähän unohdin tosiaan, että meillä on 2 kanadalaista joukkoa tästä vastakkain. En muista, milloinka viimeksi ovat kohdanneet playoffeissa, mutta ollaan Ottavassa. Mennään ensimmäiseen erään. Lukas Raihel. Sarjan 4. maali Raihelille. Meille jälleen ylivoimaa. Ei tuota tällä kertaa tulosta. Lassi Thompson tasoittaa. Miksi meillä on Hildeby maalissa? Miksi meillä on Hildeby maalissa? Lassi Thompson illan toinen maali. Tilanne. Onko meillä ollut Hildeby koko ajan maalissa? Voi muuten ollakin. Meillä on niin tasaiset noin maalivahdit. Lukas Raihel maali. Lassi Thompson 2 maalia. 13-14 laukaukset Torontolle. Ottava johtaa peliä 2-1. Saattaa olla tosiaan, en kiinnittänyt huomiota ollenkaan, että onko Hildeby pelannut kaikki nuo ottelut. Topi Niemelä, suomalaiset pakit maalinteossa 3 maalia suomalaisille pakeille. Champinto vie Ottava jälleen johtoon. Nyt tässä saada vähän laukauksia. Meidän kärkikenttä on jälleen kerran ollut yllättävän hiljainen. Matthewsia ei ole näkynyt, Marneria ei ole näkynyt. Heidän pitäisi nostaa nyt vähän tasoaan. Travitskonekni on tehnyt maaleja kumminkin sieltä ykköskentästä, mutta Marner ja Matthews on ollut kyllä tosi hiljaisia, niin kuin aina. Lukas Raihel toinen maali tähän matsiin. Tasoittaa pelin 3-3. Jos pystyttäisiin kairaa tämä peli ja viemään sarja 3-0 johtoon, niin sitten meillä on aika hyvät saumat. Travitskonekni vie meidät eka kerran johtoon. Jake Stutnikas tasoittaa. 4-4 taululla. Onpa ollut kyllä runsasmaalisia pelejä kaikki. 8 minuuttia aikaa. Löytyykö ratkaisua varsinaiselle peliajalle vai mennäänkö jatkoerään ensimmäistä kertaa? 4 minuuttia. 3-2-1. Ja sieltä tulee Bobby McMahon! Bobby McMahon! Man neloskentästä ja ratkaisee peli 5-4 Torontolle. 35-39 laukaukset Ottavalle, mutta niin vaan. 3 maalia viimeiseen erään.
Ja Toronto johtaa sarjaa 3-0. 3 tähteä. Lassi Thompson 2 maalia, Lukas Raihel 2 maalia, Josh Norris 2 syöttöä. Tästä on hyvä lähteä jatkamaan sarjaa eteenpäin. Tsekkaan sen, että onko meillä oikeasti Hildebi pelannut kaikki matsit. Ja toinen ottelu Ottavassa, ja totta tosiaan Hildebi meillä oli siellä maalissa. Laitoin Samsonovin nyt tähän matsiin, koska mä ehkä saatoin vähän lupailla, että Samsonov on meillä se avaama maalivahti. Ja unohdin sen tosiaan tuossa katsoa, mutta Hildebi 3 voittoa, ei mitään hätää. Katsotaan, miten käy nyt, kun pistettiin Samsonov maaliin. Samsonov lähtökohtaisesti on aika hyvä ollut näissä simulaatioissa. Ottava jälleen johtoon. Meillä ylivoima ei tuota tulosta, ei tuota Ottavallakaan. Ensimmäinen erä tunnustelevaa jääkiekkoa noihin Hurlumhei-eriin, jos vertaa. 1-0, 14-13 laukaukset. Siitä maali edestä se maali tulee, Matthew Josephsen tekee toiseen erään. Löytyisikö meidän kärkinimistä nyt joku sieltä, joka pystyisi sen kiekon pistämään maaliin? Tasaisissa merkeissä mennään. Ridley Craig 2-0 Ottavalle. Nyt näyttää siltä, että Game 4 on Ottavan heiniä. Ei mitenkään huonosti pelata, mutta niin kuin mä sanoin, Matthews ja Marner on ollut tänä niin kuin pudotuspeli, tai niin kuin pudotuspeleissä ylipäätänsä aina tosi hiljaisia. Kaapo Kakko kaventaa Leivi Meriläiselle 2-1 peliin. Pystyttäisikö nousemaan vielä tasoihin? 36-30 laukaukset meille. Ottava johtaa 2-1. Meillä on 12 minuuttia aikaa tasoittaa. Mä nyt mielellään toivoisin, että joku sen tasoituksen tekisi. Melkein 40 laukausta Meriläiselle. Ja vaan 1 maali. Nick Robertson 2-2 sillä 40 laukauksella. 4 minuuttia aikaa. Kuka vie ottelun meille ylivoima? Nyt olisi se paikka ratkoa. Ei. Ei pystytä. Mennään jatkoajalle. No niin, täällä ollaan Ottavassa. Canadian Tire Centerissä jatkoaika alkaa. Korczynski lohtee nostamaan Toronto hyökkäystä. Pelaa Matthewsilla ja Matthewsilla heti paikka ratkoo. Ei saa kiekkoa reppuun. Patterson nostamaan Ottava hyökkäystä. Pelaa laitaan Stüsslelle. Hyvää taklaus. Tkachuk löytää kiekon. Alaeva maalin eteen. Samsonov torjuu. Konechny ei saa syöttöä omille. Päädyssä 2 vastaan. Tkachuk löytää kiekon. Pelaa viivaan. Lassi Thompson. Hyvä katko Marner nostamaan Toronto hyökkäystä. Kiekko Thompsonille, löytää Pattersonin laidasta. Patterson alueelle, hyvä blokki Korczynski. Laidasta hyökkäys. Norris. Raili katkoo Kaapo Kakko kiekkoon. Löytääkö omia? Ei löydä. Tää jännä, mä en saa ketjuvaihtoja ollenkaan. Ei minkäännäköisiä ketjuvaihtoja, vaikka mulla on valmentaja lukittu. Niin ei pystytä vaihtaa kenttiä. Morgan Riley kiekossa. Tulee maalin takaa. Löytääkö omia? Löytää Raihelin keskeltä. Raihel alueelle. Lätty Kakolle. Kakko viivaan. Ekholmilla paikka. Ja siellä Meriläinen torjuu. Lassi Thompson edelleen Ottavalla kentällä. Josh Norris tullut. Ja hyvää saadaan hyökkäyspää aloitus. Mä saan niinku taktiikoita vaihdettua. Mutta mä en saa ketjuja vaihdettua. Se on jotenkin hassua. Mulla ei ole ketju. Kertokaa joku kommenteissa. Mä haluaisin, että mä pystyisin vaihtaa ketjuja. Pitäisi olla neljöstä ja ympyrästä. Katoin vielä ohjaamme asetuksista, niin ei oo. Sortiinille kiekko ykkösvaraus tulee. 1 maali tähän sarjaan Sortiinille. Norris, hyvää torjunta Samsonovilta. Raihel päädyssä. Löytääkö omia? Potkii kiekon maalin taakse sieltä. Granlund. Mikke hakemaan vauhtia. Laidassa kiekko päätyy. Ja taisi mennä vaihtoon pelaajat justiinsa, kun piti hyökätä. Kuka saa kiekon? Norris. Luopuu Niemelä. Gates. Noah Gates. Ja pääsee laukumaan viedään ja Meriläinen torjuu. Saadaan aloitus Ottava päätyyn. Ja pelikatko aikaan. Nice Gates. Robertson on ollut hyvä. Kolmosvit ja Noah Gatesin vaihto tuohon keskelle oli hyvä veto. Kiitos teille siitä neuvosta sinne apulaisvalmentajille.
Ottava voittaa kumminkin aloituksen Matthew Joseph laidasta. Pääsee alueelle, löytää Ridley Gregin. Greg laukoo suoraan Niemelän jaloille. Niemelä päätyy, yrittää potkia kiekko laitaan. Joseph hakee kiekko, löytyy Stutnikan. Gatesille kiekko. Gates, oi mikä taklaus, ja Gates ajetaan täysin pystyyn. Thomas Chabot tullut kentälle, mutta Ottava hyökkäys tyrehtyy siniviivalle. Nyt saavat kiekon laitaan. Stutnikalla paikka! Matthew Nice kiekkoon Robertson. Saataisiko mekin jotain hyökkäystä aikaan? Gatesille laitaa, Gates laukoo ja Meriläinen torjuu. Saadaan hyökkäyspää aloitus ja kentän vaihto. Voi itku, kun pystyisi vaihtaa. Taktiikota pystyy kyllä vaihtaa, mutta ei kenttiä. Konechny, Matthews, Marner. Nyt on näiden isojen nimien aika estyä esiin. Ja Kairaan se voitto meille. Tatsakille kiekko laitaan. Ottava hyökkäys. Puolustetaan hyvin. Tatsak pääsee kumminkin laukomaan ja Samson torjuu. Ekholm kiekkoon. Löytää Konechnyn. Konechny, mitä sä menet sinne päätyy? Hyökkäys suuntaan. Löytää Niemelän. Matthews. Marner laidasta. Löytyykö keskeltä omia? Oli mielenkiintoinen harhautus. Matthews laukoo suoraan blokkiin. Riley! Siinä on paikka! Miksi sä tota sitä kiekkoa? Ai. Raihel Granlund kakko hyökkäys aloitukseen. Tatsak Stutle Patterson vastassa. Saako Mikke kairattua aloitusvoito Torontolle vai viekö Ottava aloituksen? 100-0 Ottavalle aloitus ja Ottava hyökkäykseen. Patterson laidasta löytää Tatsakin keskeltä ja Samsonov torjuu. Stutzle jatkopala siinä. Jälleen Samsonovilta hyvä torjunta. Kiekko laitaan. Toronto hyökkäys kolmella kautta vastaan. Siinä suoraan syötöstä pääs laukomaan kakko, mutta ei saa Meriläiselle maalia aikaan. Mutta hyökkäyspää aloitus kumminkin. Ottava kuormittaa ykkösvitjaa selkeästi. Raihel Granlund kakko. Granlund ottaa aloitus. Voiton siinä. Korzynski palaa kakolle paikan ja Leivi Meriläinen torjuu. Brady Tkachuk nostaa hyökkäystä. Nyt oli kyllä pakki ihan kujalla. Brendan Tucker, oi siinä paikka Stützellä. Riley päädyssä. Ei löydä kiekkoa. Patterson maalin eteen. Ai mikä paikka jälleen. Tämä on kyllä Ottavalla paikkoja tässä jatkoajalla. Norris kakkokiekkoon. Sieltä löytyy Granlund. Morgan Riley nostamaan Toronto hyökkäystä. Tulee alueelle. Syöttää Granlundille. Granlund laukoo ja Meriläinen torjuu. Norris kiekkoon ja heti mennään toiseen päähän. Tkachuk, Norris. Hyvä puolustus takakarvauksella. Shukrun alueelle. Ei saada kiekkoa pois. Nyt oli paha paikka. Riley. McMahon nelonen tullut jäälle. Jankrook. Korzynski jäällä. Korzynski nostamaan. Pelaa McMahonille. Dever! Connor Deverillä paikka. Olisi paha rahoittanut. Sieltä takamiehelle ja laukaus ja blokkia tulee. Josh Norris kiekkoon. Nostamaan Ottava hyökkäystä. Sortini. Tai Stortini taitaa olla tarkemmin. Kiekko Korzynskille, pelaa Jankrookille. Yksi vastaan yköinen. Jankrook kääntyy. Saako pidettyä kiekko omillaan? Ei saa, vaan Lassi Thompson kairaa sen Ottavalle. Lähtee nostava ottima hyökkäystä Stortini. Stortini lämää ja Samsonov torjuu kiekon kulmaan. Uusi paikka Norrisille. Hyvää blokkia. Matthews jäällä yrittää mennä kaverista läpi Marner kiekkoon. Marner tulee läpi yhdestä, mutta ei pääse Lassi Thompsonin ohi kokonaan, vaan Thompson taklaa Marneri irti kiekosta. Stortini laidasta. Kaksi miestä pihalle ja siinä on paikka. Oi, mikä torjunta, mikä tilanne. Matthews lähtee laukomaan, mutta laukoo pakin jalkoihin. Löytää Konechnyn ja siinä on paikka Marnerilla. Konechny takakulmaa hakee ja Meriläinen torjuu. Vai menikö jopa ohi laukaus? Sean Moreau? Ehkä. Noah Cates. Hyvä, kun ei omien pelaajien nimiä muista, mutta mitenkä Joseph pääsee vapaaksi? Greg laukoo toinen paikka ja Samsonov torjuu. Oi, mitenkä se kiekko ajautukin Ottava pelaajille tossa tilanteessa? Toronto kolmonen edelleen jäällä. Stutnika häviää aloituksen Ottavalta. Ai, Niemelä laidassa meinaa menettää kiekko. Hakee sen kumminkin laidasta uudestaan itselle. Gates. Nice. Robertson alueelle menettää kiekon kulmaan. Ai, tässä vain niitä laukauksia. Tehdään tämmönen.
Katsotaas tota joukkuetta, muokkaa ketjuja. Oliko täällä taktiikoissa laukaisua tää enemmän? Ykköskenttä, joo, enemmän kuljetusta. Kakkoskenttä, laukaisua enemmän, joo. Kolmoskenttä, laukaisua enemmän. Ja neloskenttä, laukaisua enemmän. Nelonen voisi enemmän jo heittää päätykiekkoa. Kolmonenkin ehkä pikkasen enemmän. Kakkonen ja ykkönen selkeästi tommosia sillä lailla, että pidettäisiin sitä kiekkoa ja mentäs. Mutta enemmän laukauksia kaivataan. Jatketaan peliä. Ottava hyökkäys. Nyt kato vaan, kun muokkasin noita, niin nyt tulee Studnika tekemään. Ei, Samsonov torjuu. Joseph laidassa. Potki kiekkoa Studnikalle. Kiekko ajautuu Ottava päätyyn. Brandström hakemaan sitä. Löytää Tatsakin laidalta. Tatsak tulee heittää kiekkoa päätyyn. Niemelä. Ekholm nostamaan Toronto hyökkäystä. Pelaa Raihelille paikka ja mikä meriläisen torjunta. Minä en nähnyt tuota syöttösuuntaa, mutta olipa hyvä Ekholmin syöttö. Tkachuk, oi siellä toisessa päässä samanmoinen lämärillä one-timerista. Chabot, Stützle, nyt on Ottava pelaajat hakee sitä maalia. Tkachukilla paikka, Samsonov torjuu toisenkin kerran. Oi, Granlund kiekko Raihel. Löytyykö omia? Raihel vie kiekon alueelle. Vie kiekon alueelle. Joi, siinä paikka. Mitenkä ei Granlund saa aivan yksi kaksikkain meriläisen kanssa, mutta ei mene maaliin. Torontalla on nelonen. Ottavalla ykkönen jäällä. Selosteella lähtee täällä ääni jo pikkuhiljaa. Niemelä blokannut 5 laukausta ja tähän otteluun aika järkyttävä määrä. Ai, ja sieltä tulee tyhmä hyökkäyspäin jäähymä Bobby McMahonille, edellisottelun sankarille. Tai oliko kakkosottelunsa? No taisi edellisen ratkaista. Toronto alivoimalle. Kun 5 minuuttia ensimmäistä jatkoerää jäljellä. Nyt on Ottavalla paikka ratkoa tää matsi ylivoimalla. Torontolla 100% alivoima vielä. Greg Pinto, Joseph, naisen jäänkruk tappamassa ja Sykronille kiekko ja sieltä tulee laukaus. Samsonov tolmui päätyy. Gregi pelaa kiekkoa maalin eteen. Hyvää taklausta. Päästäänkö jopa hyökkäämään kahdella kahta vastaan. Nais yrittää pelata maalin eteen, mutta ei onnistu. Sykron puolustaa todella hyvin. 2-2, 2-3. Ridley Greg takamiehenä laukoo. Kiekko jää sinne blokkiin jäänkruk laidassa. Morrow. Ja sieltä tulee Ottava jäähy. Kampituksesta myös Ottava mies jäähylle. Ridley Greig lähtee. Tyhmiä hyökkäyspäin jäähyjä molemmille joukkueille. Se ylivoima Ottavalle kuivuu kasaan. Ja nyt pelataankin tasavajaalla. No, olihan se aika lailla samanlainen tilanne kuin meillä hyökkäyspäässä. Konechny Granlund hyökkäyspään kaksikkona. Riley Korsinski varmaan puolustaa. Granlund voittaa kiekon Korsinskille. Granlundille pelataan laukaisupaikka. Olisi kyllä Riley voinut itsekin laukoo. Lassi Thompson nostamaan Ottava hyökkäystä. Tulee alueelle. Hyvä blokki. Norris vapaana ja laukoo ohi. Lassi Thompson kiekkoon. Pelaa Sykrunille. Sykrun lämää. Hyvä blokki sieltä. Oliko Granlundi? Ei taisi olla Nice. Ei kun Korsinski. Ai. Korsinski pakkina, hyvä kun ei lähtenyt puskemaan enempää. Lassi Thompson nostaa hyökkäystä, menettää kiekon, saa sen takaisin. Korsinski puolustaa, hyvä taklaus, menettää jälleen Lassi Thompsonille kiekon. Sykrun, Patterson ja hyviä Toronto-blokkeja. Korsinski kiekkoa, löytää Konechnyn, Granlund. Granlund nostamaan hyökkäystä, kahdella kahta vastaan. McMahon tulee jäähyaitiosta, laukoo, siinä on paikka. Sykrun purkaa Pattersonille kiekkoa. Ylivoimaa 17 sekuntia Torontolla. Nyt olisi se ylivoimamaalin paikka. Marner alueelle. Marner kärkikynää. Ai, hepposesti menettää kiekon Toronto Ottava pelaajille. Josh Norris nostamaan hyökkäystä. Tulee laukaisupaikka. Laukoo onneksi. Samsonov saa tuikattua kulmaan kiekkoa. Matthews, Marner.
Ja kiekko päätyy. Lassi Thompson sitä kairaa. Thompson pelaa Ottawassa todella paljon. Niitä on Stortini läpi. Mutta ai mikä puolustus. Toronto-pelaajilta Matthews puolustaa. Matthews nostamaan hyökkäystä. Pääseekö laidasta sisään? Löytyykö omia? Heittää maalin taakse. Siinä on one-timer. Ei mene Leevi Meriläiselle kiekkoreppuun. Jean Pinto, Stortini, Pinto, oi mikä torjunta Samsonovilta, siinä on Jean Pintolla $1,000,000 paikka ratkaista peli, mutta ei mene. Samsonov kestää, oi miten lähellä oli kiekko maalia. Tolpassa käy, mutta Toronto säästyy takaiskulta. Hyökkäyspää aloitukseen. Atanasiu, neloskenttä Ottawalta jäällä. Nyt on meidän paikka. Riley, Korczynski ja kumppanit. Tehdään se maali. Nick Robertson, kärkikynää haki, olisi voinut kyllä laukoo. Minuutti jatko, ensimmäistä jatkoerää jäljellä. Formenton nostamaan Toronto Ottawaa hyökkäystä. Ai Atanasiu, Riley taklataan irti kiekosta. Korczynski, Robertson, pelakiekon laitaan. Matthew Nice, Gates! Ja Meriläinen torjuu. Vähän pääs mailaa, sai mailaa väliin siihen. Ottava puolustus. Ei saatu laukausta aikaan. Ai, mikä jännitysnäytelmä tästä neljännestä pelistä tuleekaan. Tai tulikaan. Hyökkäyspääaloitus. Novakkeet voittaa. Riley laukoo ja Leevi Meriläisen kilpitorjunta vie kiekon kulmaan. Thomas Chabot nostamaan Ottava hyökkäystä. Vielä parikymmentä sekuntia jäljellä. Chabot alueelle. Ai, tyhmiä jäähyjä. Toronto Nick Robertson puolustuspäässä. Tyhmä kahden minuutin jäähy. Ja Ottawa ylivoimalle vielä tähän ottelun loppuun. Ei, miksi ei tommosia takapäin koukkuja tai tökkäsyjä. Matthew Nice, Kalle Järnkrok jälleen paljon vartiona Toronto-leirissä. Jean Pinto voittaa aloisen Stortini laukoon ja Samsonov torjuu eleettömän varmasti tämänkin laukaukseen. Samat ryhmät jatkaa kentällä Pinto aloittamaan. Pystyykö kairaamaan myös tämän aloituksen? Vie 100-0. Chikrun, Ridley Gregg, Stortini ja ai. Ja sieltä tulee. Stortini ratkaisee peliin, kun jatkoerää on vain muutamia sekunteja jäljellä. Nick Robertsonin tyhmä puolustuspään kampitus jäähy kostautuu. Ja Toronto on hävinnyt peli. Ottawa tekee ensimmäisen ylivoimamaalinsa tähän sarjaan. Ja vie ratkaisun vähintään viidenteen peliin. Ja sieltä vaan vuoden 2025 ykkösvaraus ratkaisee jatkoajalla Ottawalle peliin. Mutta meillä on mahdollisuus ratkaista kotiareenalla tämä sarja. Mennään seuraavaan otteluun Game 5. Ei jäädä märehtimään sitä Game 4 tappiota, vaan mennään tähän vitosmatsiin. Ja Matthews herää. Matthewsia odotettu. Ensimmäinen laukausottelussa vie 1-0 Toronton johtoon, mutta Brady Tkachuk tasoittaa pelin yhteen. Mitch Marner. Häntä on myös odotettu. Vie pelin 2-1 Torontolle. Onko Matthews ja Marner päättänyt, että tätä peliä ei hävitä? Studnika tasoittaa 2-2. Lukas Raiel, sarjan ties kuinka mones maali. 3-2. Nick Robertson vähän edellisen ottelun tyhmää jäähyä hyvittelee maalilla 4-2. Ensimmäinen erä 15-6 laukaukset Torontolle 4-2 lukemat. Mennään toiseen erään. Miten käy? Tuleeko toisesta erästä enemmän maaleja vielä? Ottava ylivoima ei tuota tulosta. Toronto AV on ollut kyllä jäätävän hyvää tässä sarjassa. 26-12 laukaukset 4-2 taululla. Toinen erä hiipii loppua kohti. Tähän erään ei maaleja. Laukaukset 28-14. Meillä on puolet enemmän laukauksia, puolet enemmän maaleja. Ratkeeko kolmannessa erässä tämä sarja? Lähettääkö Toronto Ottawan koti- tai kesälomalle vai mitenkään pitkää YV Ottawalle? Ei tuota jälleenkään tulosta. Toronto kestää edelleen toinen ylivoima tähän kolmanteen erään ja sieltä
Jacob Chychrun kaventaa 3-4, Toronto ylivoima, pystyttäisikö kuittaa 5-3, 5-4, ei saada maalia ylivoimalla aikaan. Maalin peli, 8 minuuttia aikaa Ottavalla kairaa pelitasoihin ja viedä jälleen jatkoerään. 5 minuuttia. Kuinka käy? 3, 2, 1. Jos Norris tasoittaa pelin, kun erää on jäljellä tasan minuutti. Ja myös Game 5 menee jatkoerään. No niin, ja Torontossa kajahtaa jatkoerään numero 2 tähän sarjaan. Edellinen matsi ja ensimmäisen jatkoerään aivan lopussa Ottavalle 4-3 voitto sieltä. Nyt on tilanne 4-4. Voitolla Toronto-sarja ratkeaa ja taas Ottava voitolla sarjan ratkaisu siirtyy game 6. Ottava painaa kiekkoa päätyyn, Korczynski nostamaan Toronto hyökkäystä. Löytää Matthewsin laidalta. Matthews Marner ja Marner laukoo Leivimeriläinen, torjuu, avaa nopeasti Stützle. Nostamaan Ottava hyökkäystä yksinäisenä hyökkäjänä, pääsee sinne ja Tkachuk lähtee laukomaan, Niemelä torjuu. Tämä blokkaa tämän laukauksen Matthews. Korczynski. Siinä hyvä paikka. Kiekko viivaan. Matthews maali edessä. Ei pääse laukomaan. Tai pääsee laukomaan. Noi perhana. Matthews. Hyökkäys päätyy. Tyhmä kampitus jäähy jälleen kerran. Mikä on, että Toronto ottaa nyt näitä tyhmiä jäähyjä? Austin Matthews. Tyhmä hyökkäyspään jäähy. Edellinen tämmönen kostautu. Ottava voitti jatkoerässä ylivoimalla. Nyt tarjotaan jälleen siihen mahdollisuutta. Nolla aloitus Benoit kiekkoon. Heittää limppua päätyy ja sinne Matthew Nice perään. Ja lähtee koukkimaan kyllä rohkeasti mailalla takapäin. Jumpinto alueelle. Ridley Craig lähtee laukomaan. Samsonov torjuu kiekon kulmaan. Morrow potkii kiekon laitaa. Hienosti pelaa Matthew Nice kiekkoon. Löytää Kalle Jäänkruukin. Simon Benoit hyökkäys mukana. Jäänkruuk laukaa, sen on jatkopaikka. Ei pääse kääntö. Siellä on no, Matthew Nice ja Leevi Meriläinen torjuu myös sen. Torontolla alivoimalla mahtipaikkoja ratkaista sarja. Ei vaan mene Meriläiselle kiekkoja rysään. Noah Cates syökkäyspää aloitukseen. Nick Robertson kaverina kiekkoo sinne, mutta saadaan pelattua sekunteja pois alivoimakellosta. Opiniemellä kiekkoa löytää Nick Robertsonin laidasta. Robertson kaadetaan kyllä aika tylysti. Siitä ei jäähyä tulee. Norris kiekkoon pelaa sen kyllä huolimattomasti. Nick Robertson. Nick Robertson laidalta. Pääsekö maali eteen? Yrittää pelata maali eteen. Siellä on 20 Toronto-pelaajaa aika rohkeasti hyökkäämässä. Ridley Craig yhdellä yhtä vastaan. Hyvää puolustus. Hyvää puolustus Toronto-pakilta. Noah Cates kiekkoon. Pelaa Robertsonille. Ei, Robertson ajoo suoraan Norrisia päin. Olis mennyt ohi. 3-2 vastaan. Sean Pinto-alueelle. Opiniemellä puolustaa täydellisesti. Ei saa kumminkaan omille kiekkoon, vaan Matthew Joseph ottaa sen. Lähtee hakemaan vauhtia omasta päästä. Saako Toronto vaihdettua alivoimapelaajia? 20 sekuntia alivoimaa kestettävänä vielä. Sean Pinto kiekkoon, löytää Norrisin laidalta. Norris alueelle. Pelaa Josephille. Josep pääsee laukomaan, laukoo ohi. Norris kiekkoon. Josep rystylätty sinne. Siellä maali edessä on kavereita, mutta ei saada kiekkoa. Saa Ottava kiekkoa onneksi maaliin. Matias Ekholm pitää sekunnit kiekkoa laidan reunalla ja Brady Tkachuksen sieltä kaikkaa. Patterson laukoo. Samsonov torjuu. Ekholm taklataan kiekosta irti. Niemelä. Robertson pelaa Noah Catesille. Nyt pitäisi saada kenttä vaihdettua. Cates pelaa sinne takamiehelle. Topi Niemelä, kun siellä oli noussut, mutta ei saa kiekkoa haltuun, vaan Stortini. Marner tullut jäälle. Nyt tässä saadaan vielä muutkin vaihdettua. Riley, Marner alueelle.
Pelaa huolimattomasti keskelle. Se on vaan ottava pelaaja. Brännström. Lämää laidasta. Nää on helppoja Samsonoville. Korsinski kiekko. Raili maalin takana. Marner. Löytääkö omia? Ei, mut kiekko jää ottavalle. Toronto menettää helposti niitä kiekkoja tässä keskialueella. Varsinkin tuo ykkösvitja on ollut kyllä aika huolimaton. Stysle laukoo. Hyvä torjunta Samsonovilta. Konechny. Korczynski. Raili. Granlund jo tullut kentälle. Granlund ei lähde hyökkäämään. Pelaa kumminkin Railille. Raili yksi vastaan yksi pääsee laukomaan. Meriläinen torjuu päätyyn kiekon. Toronto pelaaja taklailee toisiaan keskialueella. Aika hienoa. Come on, Brännström. Löytää Atanasiuun ja Samsonoville helppo työ. Avata vielä peli Raili kiekkoon. Kaapo Kakko tullut jäälle. Kakko laidasta. Ei lähde pelaamaan. Sieltä löytää Morovin sitä tyhjä maalia. Siellä on Mikael Granlund. Ratkaisee sarjan Torontolle. Toronto menee toiselle kierrokselle. 4-1 otteluvoitoin. Ai ai, Mika Granlund sankarina jatkoajalla. Leivi Meriläinen pelaa ottava maalilla loistosarjan. Huolimatta 4 tappioottelusta. Ottava toiselle kierrokselle. Ottava kotilu. Mitä? Toronto toiselle kierrokselle. Ottava kesälomille. Mennään katsomaan tilastoja. No niin, pudotuspeli kaavio näyttää seuraavanlaiselta. Siellä on Winnipegin voittanut Minnesotan suoraan 4-0. Dallas johtaa Arizonaa 3-2 lukemin. Vancouver johtaa Vegasia 3-1 lukemin. Oilers kaataa 4-1 lukemin. St. Louisia menee toiselle kierrokselle idän puolella. Washington johtaa New York Islandersia 3-1 on voiton päässä kakkoskierroksesta. Montreal johtaa mun mielestä vähän yllättäen Carolinaa 3-2. Boston johtaa 3-1 Tampaa. Ja me voitettiin sosiaan Ottawa 4-1, joten näillä näkymin näyttäisi, että Boston olisi kakkoskierroksella meidän vastustaja, mutta eihän tossahan voi käydä vielä ihan mitä vaan. Ei, en vielä löisi lukkoon sitäkään sarjaa. Pelaajatilastoissa Lukas Raiheli johtaa 9 pisteellä, 6+3 tehot. Samat tehot on Travis Konechnylla. Huolestuttavaa on vaan se, että Konechny, Matthews ja Marner on miinuksella kaikki. Joten ehkä siihen kenttään jotain voisi miettiä. Mika Granlund 8 pinnaa, Kaapo Kakko 7 pinnaa. Matthewsilla vaan 6 pinnaa, 1 maali, 5 syöttöä. Matthew Nice samoissa tehoissa kuin Matthews, mutta +4. Noah Cates 3 maalia, 1 syöttö, 4 tehopinnaa, +4. Nick Robertson 4 tehopinnaa +5. Mitch Marner tosiaan 4 tehopinnaa -3. Joten aika heikko on ollut tuo meidän kärkikentän esittäminen. Morgan Railylla 4 syöttöä, mitkä tuli kaikki siinä ensimmäisessä pelissä. Topi Niemelällä 1+2 tehot, 3 pinnaa +-0. Korsinskillä 3 syöttöä +2. Conor Devier 2 syötössä, niin kuin Simon Benoit. Benoitla +4, Kalle Jäänkruk -2 ja 1 maali, McMahon 1 maali ja -2, Scott Morrow 1 syöttö +4, Matias Ekholm 0 kerhoa täysin toi sarja tuolla meidän osalta. Joten ykköskenttä on ainut oikeastaan semmoinen, mikä ei tuottanut tulosta. Ja huomaa, että Konechny on ja Raihel on tehnyt ylivoimalla maaleja, Matthew Nice 1 maalin, mutta Marner, Matthews, aika hiljaisia. Maalivahit, Hildeby, 3 peliä, 3 voittoa, 8-9-6, 3-67. Samsonov, 2 peliä, 1 voittoa, 1 jatkoaikatappio, 9-2, 7-2, 8-6. Joten vaikka Hildeby 3 matsia voitti, niin kyllä Samsonov pelasi ehkä maalivahista silti mun mielestä paremmin, ja ehkä me Samsonovilla jatketaan tuohon seuraavaan sarjaan, mikä ikinä se tulee sitten olemaankaan meillä. Joten ajatuksia, kommentteja, mitä luulette, Boston vai Tampa Bay
meille vastaan toiselle kierrokselle. Tarviiko tehdä ykköskenttään muutoksia? Maalivahtien peluutus. Miksi mä en saa tällä kontrollerilla vaihdettua kenttiä, kun ollaan valmentajamodeissa katsomassa pelejä? Kertokaa, vaikuttakaa, jättäkää tykkäyksiä. Nähdään ensi kerralla. On TCP täällä. Kiitti seurasta. Morjens.